Meillä on joka kylmätiskissä ruuvin tagit tällä hetkellä, eli meillä on täydellinen lämpötilan seuranta ruuvin kautta, joka täyttää viranomaismääritykset. Tervehdys! Mun nimi on Harri Nykop ja toimin K-Market Ozzon kauppiaana Riihimäellä. Kauppiasuraa mulla on kohta 24 vuotta takana ja niistä 19 vuotta täällä Riihimäellä. Meillä oli vanha lämpötilan seurantajärjestelmä, joka tuli tiensä päähän ja mä rupesin etsimään netistä uutta vaihtoehtoa itselleni ja sieltä löytyi monenlaisia vaihtoehtoja ja ruuvi herätti mun mielenkiinnon sillä yksinkertaisuudellaan, mikä se oli, ja rupesin tutkimaan sitä tarkemmin. Mä otin ruuvin henkilökuntaan yhteyttä ja käytiin asiaa läpi ja se kuulosti todella yksinkertaiselta käyttää ja tämän ikäisenä niin se kuulosti hyvältä. Ruuvia on tosi helppo käyttää. Siinä on puhelimessa appi, jota kautta sitä pystyy seuraamaan ja sieltä tulee hälytykset, jos hälytysrajat ylittyy. Samalla ruuvi tallentaa 2 vuotta tietoa, jota me voidaan näyttää sitten viranomaisille, jos tarvetta on. Jos tiskissä tulee ongelmia, niin hälytys tulee automaattisesti suoraan puhelimeen, eli ei tarvitse seurata itse, vaan ruuvi hälyttää aina kun on tarvetta. Ruuvin käyttöönotto oli tosi helppoa. Ei tarvinnut kuin ottaa anturista patterisuoja pois ja puhelin löysi välittömästi Bluetooth-yhteyden anturiin. Sen jälkeen vaan nimettiin anturi ja laitettiin se oikealle paikalle. Lämpötiloja voi seurata puhelimen kautta tai tietokoneen kautta. Puhelimen kautta tämä on tosi kätevää, koska puhelin on koko ajan mukana ja täältä pystyy seuraamaan historiatietoja ja jokainen tiski on täällä omalla nimellään nimettynä. Ruuvin kanssa on ollut helppo toimia, koska palvelu on suomeksi. Aina kun on tullut jotain kysyttävää, niin on heti saanut vastauksen aiheeseen ja jos ei ole heti tullut, niin se on selvitelty ja palattu nopeasti asiaan. Ilman muuta, että se palvelu oli suomalaista ja tuotteet oli suomalaisia, niin totta kai sillä on merkitystä ja tämä on tosi toimiva kokonaisuus tämän kokoiselle kaupalle, että meillä on 404 ja se paketti, mikä me otettiin, niin siinä on 25 tagia, niin se oli just sopivan kokoinen meille. Täytyy ehkä miettiä paljonko niitä oli niitä kokemusvuosia. Tulihan se sieltä, kun vähän potkii.